Liava Diet Gummies eivät ole kaikki, mitä he sanovat sen olevan. Katso loppuun asti. Tämä video voi säästää lompakkosi ja, mikä tärkeintä, terveytesi. Tässä videossa kerron sinulle kaiken, mitä olen saanut selville Liava Diet Gummies valmisteesta. Pitääkö se todella lupauksensa, kannattaako se ostaa nyt vuonna 2026, ja voiko siitä olla sinulle hyötyä? Pysy mukana loppuun asti, sillä annan sinulle vinkin, joka voi pelastaa sinut vahingoittamasta terveyttäsi ja tuhlaamasta rahaa. Liava Diet Gummies lupaa tukea aineenvaihduntaa, auttaa suoliston terveyttä ja ruoansulatusta sekä tukea painonhallintaa. Mutta onko se totta? Kyllä ja ei. Selitän. Liava Diet Gummies ovat omenaviinietikkaan, ACV ja muihin luonnollisiin ainesosiin perustuvia lisäravinteita, jotka on usein suunniteltu vegaanisiksi ja gluteenittomiksi, ja ne on tarkoitettu käteväksi ja maukkaaksi vaihtoehdoksi nestemäiselle ACVlle. Niitä markkinoidaan tukemaan aineenvaihduntaa ja ruoansulatusta, mikä epäsuorasti edistää painonhallintaa, kun ne yhdistetään terveellisiin elämäntapoihin. Mutta ollaan rehellisiä. Jos et ylläpidä tasapainoista ruokavaliota ja harrasta liikuntaa, se ei tee ihmeitä. Mikään lisäravinne ei tee ihmeitä, muista se. Ero on siinä, että Liava Diet Gummies valmisteella on todellinen tieteellinen perusta. Omenaviinietikka tunnetaan ominaisuuksistaan, jotka voivat auttaa hillitsemään ruokahalua ja vakauttamaan verensokeritasoja, toisin kuin esimerkiksi muilla laihdutustuotteilla, joilla ei ole näin vankkaa perustaa. Koska puhumme kaavasta, katsotaanpa, mitä ainesosia Liava Diet Gummies sisältää ja miten ne auttavat. Ne sisältävät pääasiassa omenaviinietikkaa, ACV, ja usein inkivääriä luonnollisen ruoansulatuksen tukeen. Nämä ainesosat tukevat aineenvaihduntaa ja suoliston terveyttä. Entä sivuvaikutukset? Onko niitä? Kyllä, niistä on raportoitu, mutta ne ovat harvinaisia ja lieviä. Ja tämä voi todellisuudessa tapahtua minkä tahansa lisäravinteen kanssa, koska jokaisen keho reagoi eri tavalla. Mutta yleisesti ottaen Liava Diet Gummies on hyvin siedetty. Jos sinulla on vakavia terveysongelmia, on suositeltavaa keskustella lääkärin kanssa ennen sen käyttöä. Nyt valtava erottava tekijä Liava Diet Gummies valmisteessa. Ne tarjoavat tyytyväisyystakuun. Kyllä, aikaa testata lisäravinnetta, nähdä toimiiko se sinulle, ja jos ei, voit pyytää rahasi takaisin. Joten, kuten aina sanon, kokeileminen ei maksa mitään. Mutta varo, tämä takuu on voimassa vain, jos ostat viralliselta verkkosivustolta. Jotta elämäsi olisi helpompaa, linkki on tämän videon kuvauksessa. Älä osta markkinapaikoilta, siellä on paljon väärennöksiä liikkeellä. Saatat kysyä itseltäsi, sopiiko se minulle? Selitän sinulle, kenelle se mielestäni sopii parhaiten. Jos etsit kätevää ja maukasta tapaa tukea aineenvaihduntaasi, suoliston terveyttäsi ja painonhallintaasi, täydentämään terveellistä ruokavaliota ja liikuntaa, on erittäin todennäköistä, että Liava Diet Gummies voi olla sinulle hyödyllinen. Näissä tapauksissa kokeileminen kannattaa, mutta älä odota ihmeitä, vain tukea. Nyt, jos odotat, että karkki ratkaisee kaikki paino-ongelmasi muuttamatta tapojasi, älä edes osta sitä. Säästä rahasi. Joten, kannattaako Liava Diet Gummies? Mielestäni kyllä. Se voi auttaa sinua tukemaan aineenvaihduntaasi ja ruoansulatustasi, kunhan ymmärrät, se ei ole taikuutta. Se on luonnollinen tuki, jolla on tieteellinen perusta, joka voi optimoida tuloksesi. Takuun kanssa se on kokeilemisen arvoinen. Mutta osta viralliselta verkkosivustolta, jotta et vaaranna terveyttäsi ja menetä rahaa. Linkki on tämän videon kuvauksessa. Tämä oli tämän päivän video. Toivottavasti autoin sinua tekemään tietoisemman päätöksen. Jos sinulla on kysyttävää, jätä ne kommentteihin. Nähdään seuraavalla kerralla.